Mikso, voisitko tulla tänne? Joo. Kerron sulle vähän elämän viisauksia. Okei. Tässä on tämmönen maljakko. Ja tässä on kiviä. Mä laitan se maljakko isoilla kivillä. Kaverit, sun työ. Ja sit toi pienet kivet, ne on semmoset pienet jutut. Ei oo niin tärkeitä. Mutta jos sä ensiksi täyttää tämä maljakko pienillä kivellä, niin sinne ei mahtu enää isoja kiviä. Sama on sun elämässä. Jos sä täytät oma elämä ensiksi semmoisilla turhilla jutuilla, pienellä jutuilla, millä ei ole mitään väliä. Niin, sinne ei mahtu enää sun tärkeitä juttuja. Eli sun perhe, ystävät, niille ei jää enää aikaa, koska sä olet täyttänyt elämä pikkujutuilla. Joo, se on kyllä ihan totta. Mutta nyt tulee se kaikesta tärkein juttu. Vaikka miten täynnä se elämä tai maljakko olisi, aina löytyy tila yhdelle kaljalle. Joo. Kato,